Kiitos Tapio. Me aloitetaan tosiaan monitoimijaisen kokemusasiantuntijan haastattelulla. Eli tervetuloa Hanna ja hänen kanssaan tulee Tiina Lundell Perhekuntoutuskeskus Lausteelta. Monen toimijan niin kuin näkökulman yhteen saattaminen, niin se mahdollistuu oikeastaan semmoisen avoimen dialogin kautta. Ja avoin dialogi mahdollistuu ainoastaan arvostavan ja kunnioittavan kohtaamisen kautta. Ja musta on ollut todella ilo tutustua. Mä oon tavannut Hanna sut tässä kerran viime keväänä ja olin tosi vaikuttunut siitä tavasta, millä tavalla sä nostit semmoisia asioita meidän ammattilaisten niin kuin näköpiiriin, joita meidän joskus on kovin vaikea edes nähdä ja kuulla. Kiitos, että olet täällä. Sulla on monen vuoden kokemus erilaisista tapaamisista ja erilaisten ammattilaisten kanssa työskentelystä sinulla ja sun perheelläsi. Sä oot koonnut vähän yhteen sellaisia tahoja, joiden kanssa sä olet ollut tekemisissä. Haluaisitko sä kertoa vähän niistä? Huomenta vaan kaikille. Mä haluan ensin kertoa tähän alkuun, että mä oon tosi kova jännittäjä. Sen takia mulla on täällä tää lunttilappu. Okei. Eli mulla on tällä hetkellä 8-vuotias poika. Ja 3-vuotiaasta asti ollaan hänelle yritetty saada apua. Ja nyt vasta sanotaan, että tämä viimeinen vuosi, tämä vuosi on se, että on niin kuin, tuntuu, että apu on saatu. Ja nyt on paljon parempi meillä olla. Ja mulla on tässä vähän listattuna mun perheen ympärillä olleet toimijoita ja ammattilaisia, ketä on ollut tässä meidän matkassa mukana. Eli aloitetaan ihan lastenneuvola, siellä terveydenhoitaja ja lääkäri. Päivähoidosta opettajat, lastenhoitajat, erityislastentarhan opettaja. Kasvatus- ja perheneuvola, lääkäri, psykologi, sosiaalityöntekijä. Puheterapeutti. Lasten psykiatrian poliklinikalta lääkäri, psykologi, sosiaalityöntekijä. Lasten neurologian poliklinikka, lääkäri. Koulussa opettaja, koulunkäynninohjaaja, koululääkäri, hän on neurologi, terveydenhoitaja, puheterapeutti. Sosiaalitoimesta, lastensuojelun sosiaalityöntekijä, perhetyöntekijät, psykologi ja tukihenkilö lapselle. Yksityinen palveluntuottaja. TYKS, lastenpsykiatrian osasto, lääkäri, sairaanhoitaja, toimintaterapeutti, psykologi. Laitosperhekuntoutus, perhetyöntekijät, sosiaalityöntekijä. Sosiaalitoimi, kaupungin perhetyöntekijät, lastensuojelun puoli. Toimintaterapeutti, yksityinen palveluntuottaja, Kela, toimeentulotuki. Eli nämä ammattilaiset ovat olleet mukana lapsen elämässä niin kauan kuin on selvitetty, mikä lapsella on. Jatkanko? Ja. Siinä oli aikamoinen lista. Sitten mä aloittaisin semmoisesta, millaisia hyviä kokemuksia mulla on ollut ammattilaisten kohtaamisesta ja mitkä asiat ovat lisänneet sitä, että olen kokenut tulleeni kuulluksi. Ensimmäinen kohta mä oon laittanut, että kiinnostuneisuus. Kun ammattilainen on kiinnostunut minusta, sen tietää, tekeekö ammattilainen työtään siten, että välittäjä auttaa. Kun ihminen on aidosti kiinnostunut ja haluaa auttaa, hän tekee työtä sydämellään ja aidosti, sen huomaa. Sen olen huomannut siitä, että työntekijä haluaa selvittää perheen kokonaistilanteen ja miettii ja tarjoilee erilaisia vaihtoehtoja, miten tilannetta ja asiaa voisi ratkaista. Työntekijät ovat myös alkaneet toimia asioiden eteenpäin viemisiksi ja silloin on asiat yleensä alkaneet edistyä.
jos tulee ehdotuksia ja tarjotaan erilaisia vaihtoehtoja, mitä erilaisissa tilanteissa voisi tehdä, eikä vain aina kysytä minulta, mitä tekisin. Tähän väliin lapsen kommentti ihan täältä, nyt tältä syksyltä. En halua enää yhtään tätiä. Paras kokemus siitä, kun ammatti-ihminen kysyi minulta, mitä sinulle itsellesi kuuluu, vastasin, että ei niin hyvää, olen masentunut ja ihan loppu. Ammattilainen sanoi, haluan auttaa sinua. Nyt alamme yhdessä miettimään, mistä saamme ja haemme ja saamme sinulle myös itsellesi apua. Koska jos vanhempi voi huonosti, niin lapsikaan ei voi hyvin. Tällä hetkellä paras avuntarjoaja on ollut minulle perhekuntoutuskeskus. Siellä välitetään ja otetaan koko perheen tarpeet huomioon. Aivan mahtavaa apua saimme. Lopulta lapseni diagnoosiksi tulikin vain toimiva ja hyvä vuorovaikutus äidin ja lapsen välillä. Kiitos. Onko sulla vielä hyviä kokemuksia siellä? No niin, sitten mä annan sun jatkaa. Yksi kohta, minkä näitä olisi varmaan paljon monia muitakin, mutta kokosin tähän nyt semmoisia, mitkä on mun mielestä tärkeitä. Eli ongelmien ja negatiivisten asioiden puimisen sijasta aloitettiinkin miettimään lapsen osaamista ja positiivisten kokemusten kautta saatiin lapsen vointia kohentumaan. Kiitoksia. Mitä sulla olisi vielä meille ammattilaisille semmoisena ydinviestinä, mitä sä haluaisit sanoa? Voisin sanoa, että kuunnelkaa asiakastanne aidosti ja kysykää myös perheen vanhempien vointia, koska mun mielestä on tärkeää, että jos vanhemmat ei voi hyvin, niin silloin ei pysty lastakaan auttamaan. Ja mun tapauksessa oli just näin, että kun mä olin itse tosi masentunut ja aivan loppu, niin enhän mä pysty sitä lasta auttamaan, kun mä en itse voi hyvin. Et se on mun mielestä tosi, tosi tärkeä. Ja sitten toinen asia. Se, että sit kun sä olet, et tiedä, mihin sun pitää ottaa yhteyttä, yhdestä paikasta sanotaan, että meet toiseen paikkaan. Ja toisesta paikasta sanotaan, että meet toiseen paikkaan, ei me osata sua auttaa. Niin silloin tulee semmoinen olo, että kuka täällä haluaa auttaa ja kuka pystyy auttaa, eikä enää tiedä, mistä voi hakea sitä apua. Pitäisi olla semmoinen yhtenäinen linja. Niin kuin te olette nyt suunnittelemassa painaa nappia, niin se kuulostaa oikein hyvältä, että saataisiin semmoinen yhtenäinen linja, että olisi helpompi hakea sitä apua. Koska minäkin tiedän, mun ystäväpiirissä on paljon ihmisiä, kun tarvisi apua, mutta he ei tiedä, miten he lähtee, koska monille sana lastensuojelu on kirosana, eikä uskalla lähteä hakemaan sen takia sitä apua. Eli sitten sulla on myös kokemuksia semmoisista ei niin hyvin toteutuneista kohtaamisista ja tapaamisista. Mitä sä haluaisit kertoa niistä, että me voitaisiin ottaa opiksemme? Kiitos. Tämä lista on vähän pidempi. Jaksatte varmaan kuunnella. Asioiden vääristely ja liioittelu lausunnoissa ja erilaisissa raporteissa. Asiakkaana myös tulee sellainen olo, että työntekijä ei kiinnosta ja hän ei välitä tai osaa riittävästi työtehtäviään. Minä olen törmännyt myös syyllistämiseen omaa vanhemmuuttani kohtaan. Tästä tullut olo, että olen epäonnistunut vanhempana. Ratkaisu. Työntekijällä pitää olla riittävä kokemus ja ammattitaito. Tärkeisiin kohtiin tarvitaan vankkaa osaamista ja ammattitaito, erityisesti tilanteissa, joissa on erityislapsi, niin kuin mun lapsi on. Se vaikuttaa koko perheen tilanteeseen.
Asioiden vääristely ja liioittelu voisi vähentyä, kun olisi riittävästi yhteistä keskustelua, yhteisiä tapaamisia, joissa kaikki kuulevat samat asiat, eli verkosto. Vanhempien taakkaa helpottaa, kun jokaiselle taholle ei tarvitse erikseen kertoa jokaista asiaa. Sanon tähän, että mä olen mun tarinani kertonut varmaan monta kymmentä kertaa ja myös saman tahon alla oleville ammattilaisille. Se turhauttaa. Sitten raporteissa ja lausunnoissa voisi asioita enemmän ilmaista asiakkaan omin sanoin, ja ennen kuin lausunnot on lopullisia, ne käytäisiin läpi yhdessä asiakkaan kanssa keskustellen ja kysyttäisiin vielä asiakkaalta, onko kirjoitettu oikein. Koska mä oon törmännyt lausuntoihin, missä on aivan väärää tietoa, aivan liioteltu meidän tilannetta. Kun olen hakenut apupojan ongelmissa, meitä on heitelty paikasta A paikkaan B ja C ja niin edespäin. Siitä on tullut turhautumista. Miksi täältä ei saa apua? Ammattilaisten negatiiviset huomiot voivat välillä lannistaa, esimerkiksi päiväkodista. Sain iltapäivällä palautteen, lapsi on tapellut kaverin kanssa, kurahousien pukemisessa meni puoli tuntia, ei suostunut syömään ja niin edespäin. Päiväkodin työntekijä vain kysyi, että mahtaako olla riittävä apu tällä hetkellä kasvatus- ja perheneuvolassa? Mielestäni lapsenne tarvitsee enemmän apua. En kuitenkaan äitinä tiennyt, että miten lähtisin apua etsimään muualta. Olen joutunut toistamaan samoja asioita useita kertoja saman yksikön alla. Ja vasta sitten olen tullut kuulluksi. Jos en itse olisi ollut niin vahva ja aktiivinen hakemaan apua eri tahoilta, emme olisi saaneet apua. Ja tilanne ei olisi nyt niin hyvä, mitä se tällä hetkellä on. Jos ammattilainen ei ohjaa, asiakas ei pysty itse toimimaan tällaisessa verkostossa. Varsinkaan, jos ei itse voi hyvin eikä jaksa, siksi olla aktiivinen toimija. Tällaisessa tilanteessa jää helposti apu saamatta, hakematta. Tällä hetkellä muun muassa Kelan toimeentulotuen hakeminen. Ennen oli mahdollista saada apua yksinkertaisemmin sosiaalityöntekijän kautta. Välillä mietin itse, miten selviän ja jaksan, ja olen ollut välillä aivan pihalla. Välillä myös ammattilaiset ovat kysyneet minulta, olemmeko käyneet esim. Neurologian poliklinikalla. Olisiko minun pitänyt tietää, että on sellainenkin kontakti, mikä pitäisi hoitaa ja miten. Ja kun on paljon kaikkea, on vaikea tietää, miten hoitaa. Ratkaisuja. Päiväkodit ja koulut. Pitäisi olla enemmän yhteisiä verkostotapaamisia, joissa yhdessä mietitään, miten ja kuka lähtee viemään mitäkin asiaa eteenpäin. Ammattilaiset tarttuisivat lapsen asiaan perusteellisemmin ja tarttuisivat ajoissa asioihin ja varmistavat, että asiat lähtevät etenemään. Ihannetilanne olisi se, että jokaisella perheellä olisi oma työntekijä, tukihenkilö kautta tukihenkilö, joka olisi perillä perheen kautta lapsen kokonaistilanteesta ja kantaisi kokonaisvastuuta asioiden sujumisesta. Sitten on, jos vanhempi on ujo eikä uskalla sanoa mielipiteetään, esimerkiksi minä olin alussa tosi ujo ja vaan kuuntelin, mitä muut puhui, enkä uskaltanut sanoa yhtään mitään, vaan ammattilaiset puhuivat siellä keskenään, esimerkiksi verkostossa. Tällaisessa tilanteessa voi suoda neuvotteluun rohkaisevaa, kannustavaa ja turvallista ilmapiiriä, että uskaltaa tuoda omat näkemykset esiin vanhempana. Ammattilainen voi verkoston lopuksi vielä varmistaa, että tarpeelliset asiat ovat tulleet käsitellyiksi ja riittävän selviksi. Siinä oli aika paljon. Kiitos Hanna, et ole ollenkaan ujo, vaan tosi rohkea. Nämä oli varmasti meille puhuttelevia ja koskettavia kannanottoja ja ajatuksia. Me suljetaan nämä sydämeen ja hyödynnetään näitä muun muassa tuolla iltapäivän työpajoissa. Kiitos paljon. Kiitos Tiina.